ja perjantai-pöytä. Perjantai-pöydässä kaksi kysymystä, joihin kukaan oikeasti tässä maailmassa ei halua vastata, mutta Niko Kivelä, Teemu Westerinen ja Anni Hautala vastaavat. Niko Kivelä, ensimmäinen kysymys. Roikkuisitko mieluummin rautalangasta sormitaipeista niin kauan, että se menee se, vähitellen se lanka läpi, vai roikkuisitko koukuista katossa liekkien yllä? No siis siitä rautalangasta, koska mä epäilen nyt, että siitä yrittää edes johonkin, mutta jos sä oot liekkien yllä, niin sä oot vaan niinku siinä. Tiedätkö, mitä mä tarkoitan? Mm. Aidan toiselle puolelle yrittää, mutta liekkien toiselle puolelle ei ehkä. Ymmärrän. Teemu Westerinen, liekit vai lanka? No kyllä molemmat kiinnostaa. Totta kai. Timo Soini sanoi, niin parempi liekki langassa kuin ei liekkiä ollenkaan. Ei se ruohonleikkuri itsestään liiku. Niin, että tietenkin riippuu siitä, kuinka lähellä niitä liekkejä oli, se kauanko siinä pitäisi olla. Niin jos se vaan lämmittäisi. Mutta siis sen koukut on siis vedetty sun ihon läpi. Joo, no kyllä. Mutta sitten toisaalta no, sormetkin on tosi kestävät. Mm. Ainakin silleen, että mä oon pitänyt leukoja ainakin silleen, että yhdellä sormilla roikkuen ja ei siinä käy kuinkaan. Mutta sitten tietenkin on rautalankaa ohut. Niin otan rautalankaa ihan mielenkiinnosta. Kiva, koska se on nopeampi ehkä. Menee sinne luuhun pikkuhiljaa. Ai saakeli. Anni, kumpi? Lanka vai liekki? No tosi tylsää olisi vastata se lanka. Että No miksi sä ottaisit sen liekkiä? No vaan sen takia, että se olisi, niin kuin, ei olisi niin tylsän kuulosta, mutta kyllä mäkin ottaisin mieluummin sen langan. Se on kuitenkin vain yksi kohta. Siinä liekeissä on ensinnäkin se, ne kaikki kohdat, mistä susta on vedetty ne koukut läpi ja sitten se koko vartalo niin kuin grillaus. Niin ei. Nämähän kummakin siis perustuu tositapahtumaan kyllä. Ihmisestä, joka pakeni Pohjois-Koreasta, leiri 14. Minun ikäinen ihminen, jota oli kirjoitettu muun muassa näillä keinoin. Niin, saatte vähän lisää siihen ehkä kuvaa ja perspektiiviä. Niko Kivelä, kumman tappaisit? Vastasyntyneen vauvan vai kaikki jäljellä olevat sotaveteraanit? Me ei ole ehkä sit itse tehty näitä kysymyksiä. Tämä haiskahtaa pikkasen alleviivatulta kysymykseltä. Pikkasen. Joka tapauksessa. Pistäpä puntariin siitä. Mm. Onko tyttö vai poika? Neiva, anteeksi. Hei, nyt. Tyttö. Se on tyttö. Se on tyttö. Juha Västi, älä sinä naura siellä lasin takana. Helppohan sun on siellä olla. Västi pitäisi muuten ottaa mukaan tähän. Eli tappaisinko kaikki jäljellä olevat sotaveteraanit vai vastasyntyneen vauva? Mm. Tappaisinko? Kyllä. Niin, sun pitää, miksi sä haluat tapaa niitä? Niin, minkä takia sä ylipäänsä haluat tappaa? Toi on ihan sairasta, Niko. No kun muutenkin täällä on liikaa porukkaa. No, sanotaanko, että parempi kentällä kokemusta kuin kehdossa korkoja. Aika hyvä. Eikö se ollut? Aika kuule. Hyvä. Pelkkää korkoa. Timo Soini Kivelä. Niin sä tappasit vauvan. Nimenomaan. Kiitos, joo. Timo Soini. Mitä? Joo, sanoin ääneen. Kunhan nyt heitin vaan. Teemu Westerinen, perjantainen kysymys. Vauva vai veteranit? VV. Ihan näin. Jos sä oot persujen edustaja, niin mä voisin olla vaikka vasemmistoliiton edustaja ja antaa veteraanien mennä, palauttaa heidät luontoon. Uuden elämän puolella. Vauva jää. Anni, tappaisitko vastasyntyneen vauvan vai kaikki jäljellä olevat veteraanit? Jos sun nyt pitäisi valita. No, mulla on ollut vastasyntyneen vauva, mutta mulla ei ole ollut yhtäkään veteraania, joten veteraanit. Mä aika itsekästä. Ihan puhtaasti. Ja nyt ennen kuin laitat palautetta heräämään, että voisi.fi-osoitteeseen, niin mieti teknisesti, miten me käytiin läpi tämä keskustelu. Äläkä sen sisältöä.